No niin, lähtee tulee! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Pitäisikö mä ite näytä? Pelicans, faster than ever. No niin, ja Tyrvänevä lähtee tulee! No niin, pap! Tule! Ei tää liikku nyt mihinkään! Tää mun tääkin itse tehdä! Pelicans, rougher than ever. No niin, eikä vaan lähtee tulee! Ei seuraavalla kerralla 200 puukki tai taas mennään vetskuun ympäri! Anna tulla! Pelicans, faster than ever. Ole mennään vielä! Pannaanko 80? Nää saman tien 100. Ja niitä 3 sarjaa. Ja sit punneretaan. Lahti, kiekkokaupunki. Ota vielä vähän alempaa. Värni akupunkti on Seikolla Suikkasen mankeliin! Lahti, kiekkokaupunki.